ensimmäinen seuraaja. Moi. Perkele, mä sanon noista nyt pinkit tupa. Miksi muu TV... Heti tollasella kysymyksellä sisään. Miksi muu TV laatu ei ole niin hyvä, mitä se oli joskus? Mitä tarkoitat, mitä se oli joskus? Tarkoitat sä, mitä se oli 2000-luvun alussa vai tota... Mitä se oli tämän nykyisen muu TVn alkuaikoina? Aikamoinen aloitus. Heti asia. Sä olet odottanut, että sä pääsit kysyä tota, että mä teen parhaan, että mä pystyn vastaamaan siihen tyydyttävästi. Enkä vittuule edes siitä mitenkään. No, mahdollisimman paljon noita pylpyröitä. Tuosta toi pinki tekan saa kyllä. Fuck, nyt me pitää jotain saamattua. Ui, miten iso tollanen pylpyrä. Katsotaan miten nättiä tän vaihe on. Tosiaan tällä hetkellä mä... Pelihän on pelattu läpi aikoinaan ja tota... Wii Ulla. Pleikka 4 on jäänyt kesken tota... 2000 alussa. No siis... Rakasta sijoittuu siitä, että tota, niin silloin kun 2000-luvun alussa, kun tuota, muu TV alkoi, se oli kaikki uutta ja ihmeellistä. Se oli uutta, se ei ole nähty ennen televisiossa mitenkään. Joten tuota, niin, kaikki, mitä silloin nähtiin, oli erilaista ja ei ole kokenut kukaan näkemään mitään sellaista. Nyt kuitenkin on tilanne se, että niin ensimmäisen muu TV:n kaaduttua on tapahtunut hirveä mediavallankumous ja periaatteessa kuka tahansa voi tehdä muu TV:tä tosiaan vaikka YouTubessa. Sen takia tota, niin, voi sanoa, että niin, onko sitten viisasta lähteä apinoimaan sitä, mitä vanha muu TV oli aikoinaan, vaan sen takia, koska se toimii aikoinaan, vaan haluatko rehellisesti yrittää tehdä jotain oman näköistä ja erilaista. On se sitten niin huonoa, kuten ilmeisesti sun mielestä on, tai tuota niin ei ole. Tuota niin, mä oon saanut sen ennenkin. Eli tuota... Joo, no siis sinänsä niinku, että älä sekoita Nasty TJ niinku mua mihinkään siihen, mitä muu TV oli aikoinaan. Mä en oo ollut millään tavalla osallisena siinä alkuperäisessä muu TV:ssä. Mä oon ollut vasta mukana tässä uudelleen launchauksessa, mikä tapahtui 2000... Milloin se tapahtui? 5 vuotta sitten. En mä muu, ihan paljon sitten aikaa. Joo. Ja homman nimihän se varmaan, että niin musta, että... Liian moni myös vähän pelkää sitten tulla muuten, että tekee mitään juttua, koska ne miettii sitä hirveätä gloriaa, mitä aikoinaan Sashat ja Vallu teki siellä. Ehdottomasti kaikki kunnia heille siitä. Se on kuitenkin niin, että niin, nykypäivänä tosiaan kuka tahansa voi sitä tehdä, ja jos me tehtäisiin samaa hommaa tässä meidän nykyisessä muun TV:ssä kuin mitä se oli silloin, niin kaikki sanoi, että me apinointaisiin vain vanhaan tapaan. Ja että nyt ei ole tehtäisi mitään originelliä. Sen takia aika usein on sanonut sen, että niin, kun ihmiset tunnistaa ja sanoo, että niin hei sä oot muun TV:ltä, mä sanon, että niin pikemmin sanoo, että mä oon muun TV:llä, mutta miten gameria, että niin, mä en niinkään muun TV-tyyppi ole. En ole suostunut ikään tekemään mitään festejä ja raportteja, koska ne tehtiin jo täydellisesti vanhan muun TV:n aikoihin. Koska niin mä en siihen mitään muuta mielenkiintoista äänilejä keksiskään, enkä muutenkaan festeillä halua mennä. Mutta tuota niin, en mä tiedä. Nykyään sitten tota niin, se on vaikeeta, koska vanha alkuperäinen muun TV kuitenkin maksoi palkkaa ihmisille, kun tämä nykyinen muun TV on tuota niin harrastuspohjainen rakkaushomma. Eli kaikki ihmiset, jotka meillä kamera edessä on, ovat siellä tekemässä asioita omalla vapaa-ajallaan. Ja kenenkään ei ole pakko tehdä mitään. Joten tuota, niin se mitä saadaan aikaiseksi, se on jo ihme sille, että niin on saatu näinkin säännöllistä ohjelmaa tuotua tässä vuosien aikana. Ehkä se riittää siitä vastauksesta.
Mutta siitä, hyvä keskustelu oli tähän alkuun, tai dialogia tänään oli, mitä keskustelua oli. Sinänsä vähän kun tosi hassu, että ihmiset kuvittelisi, että niin kun... Sitähän on niin aika, tiedätkö miten vanhoja ne alkuperäisen muuteimen tyypit on, niillä on omat urat, nyt ne tekee omaa asiaa, ties missä. Ja tuota niin, mitäpä ne enää tulisi tekemään? Ei ne ole mitään tarve tulla hylvelemään yhtään mihinkään suuntaan. Julkisuutta kaikkevat, paitsi pari vielä siellä kuviossa pyörii aika vahvasti. Tehdään muun TV:lle. Itekin nyt tuottaa taas mukana parissa kuvauksissa tuosta. Se on ollut ihan niin hiljaiselua. Joo. Ne vuosikymmenet vanhat läpät on edelleen siellä. Ja tota niin, niitä voi muistella kaiholla. Mutta siis ainoastaan, niin kun, mä niin sanon, että se on henkinen, me ollaan henkinen seura ja me ei olla niin kun, mitenkään... Perkele! Henkinen seura, siis idea on sama. Vapaata media on se taikasana, mitä mä aina painotan tässä. Että, niin me halutaan tehdä sitä, mitä me tehdään, sillä tavalla, miten me sitä tehdään. On se sitten hyvä tai huono, kuten se aika usein onkin, jompaa kumpaa niistä. Ja tuota niin... se, että niin... Jos joku ei sitä tykkää, niin sehän on vaan hienoa, niin se on se pointti, että me ollaan saavutettu jotain. Mut joo, muutamia uusia projekteja tossa. Ei oo projekteja. On jo sovittu tuota ja... Onks se tällä viikolla mä käyn kuvaamassa yhtenä iltana? Yhtä sarjaa. Ja sitten maaliskuussa on tulossa lisää kivaa. Käydään kuvaamassa. Parin partasun kanssa myöskin hauskaa. Itse katsoisin myös niitä. Ihan hauska päästä sekoilemaan taas sillä kameran eteen. Vähän sitä on ikävä, sen takia tää striimikin piti pistää taas pystyy, kun kaipaa jonkinnäköistä interaktiota kameran kanssa. Vittua, se osaa tolleen napata tuolta. Otas uusiksi. Oliko se oikein? Onko Koivulla sitten vielä skenessä? Ei aavistustakaan kenestä puhuttu. Koivulla, ei sano yhtään. En mä halua liikaa paljastaa yhtään mistään, kun mä en tiedä, kun mä kertoon niistä mitään tai... Niin mä en liikaa rupea sanoa mitään, että tiiseriä niistä varmaan pukkaa kyllä sitten aikanaan. Oho, alustalla. Nyt kiltisti. Jes. Perkele. Mika Koivula. Nimi ei sano yhtään mitään. En ole nähnyt, en ole kuullut. Jostain toimistolla tennykyni, niin sitten on ollut 5 vuotta tosi hyvin piilossa. Eli epäilee, että ei ole kyllä ollut kuviossa yhtään millään tavalla mukana. Mitä mä vihan näitä vai? Tää on just jo näitä. Tonne pitää päästä. Ei perään. Elämä. Vittu. Elämä persi. Mitä mä tein? Vähän nää kontrollit hakusessa mennyt. Tää on tosiaan moneen
kuukauteen pelannut. Jäänyt kesken, koska mä olin vahvasti sitä mieltä, että niin Rayman Legendsin tota, kaikki tuota noin tää kontrolliskeema tai kontrollit on suunniteltu tosiaan niinku Wii Uta varten, että pitää olla alunperin yksin oikeus siellä. Joo, no kato originaaliporukasta mä en tiedä yhtään mitään, kun mä en oo ollut originaaliporukassa, mä en oo ollut millään tavalla alkuperäisessä muuteilusta millään tavalla tekemässä yhtään mitään. Vaikka vanha olenkin. Ikäni puolesta olisi voinut olla. Yritin silloin aikoinaan, kun oli alkuperäinen muuteilu, yritin päästä auttamaan Kreivi Stakulaa Damage DVD-ohjelmaan. Laitoin silloin hänet työhakemustakin. Kiitti kohteliasti ja sanoi, että ei ole tarvetta. Ja sit siellä oli joku toinenkin ohjelma aina aikoinaan, mutta tuota, niin sen enempää ei ole kyllä sen, mikä on tekemistä. Isoveli siellä ihan mun TV:n eka muuteva aikoina tota, niin oli tekemässä jotain hölmöjä, ei hölmöjä, vaan siellä tosi pelikeskeisiä juttuja. Teki jotain Nintendo peliluolaa ihmeellisesti, ei kyllä Nintendo panikko ole millään tavalla. Mutta että niin sen verran sitten ei kuitenkaan sen enempää ei ole mitään tapahtunut mihinkään suuntaan. Ja mä oon missään noinkin paljon noita kylpyräisiä. En voi olla tyhjän tähän levelin suoritukseen, mutta voi olla kauhean tarkkaa ja siitä menee näin huonosti. Damagekin oli ohjelma, joka ei tullut mitenkään tänä päivänä. Se oli, se oli vaan niin kuin jo nojossa, että ihmiset kiinnosti se uusi formaatti DVD niin paljon, niin sen takia se oli jotain. Ainahan siinä odottivat, mitä ekstroja oli jossain levyissä. Yksi jäi uupumaan. Pakko mennä uudestaan, mä en voi elää itteni kanssa, jos mä osaa kaikkia täydellisesti. Tässä aika alkuvaiheessa näköjään yksi on mennyt ohi suun.